KTP:llä on hankala saada laukauksen kohti maalia, kunnes sitten elätää! Sakari Tukiainen ja 2-1! Valtaisa! Tukiainen hyvin kääntää. Kaijasilta 2. No Kaijasilta iskee tämän päivän toisensa. Ja maalla palaa viereen Mavindalle, Mavinda, Tukiainen. Oi, miten hyvä kokeilu, mutta pelaa pitkän kohti Ulmasta. Ulmanen kiihdyttää vauhtiin. Rantanen puolustaa. Ulmanen edelleen. 2 pelaajaa vastassa. Sakari Tukiainen on mukana. Ulmasen tarjoilu. Tukiainen laukoo 2-0. IFK ratkaisee peliin. Lisäajan 3. minuutilla. Sakari Tukiaisen kauden avausmaali. Edes 1 pisteen, toki se on myöskin loppuhetkellä välillä menettänytkin pisteitä. Nyt sitten Tukiainen. Heinäkuun edellisessä kohtaamisessa jäi liikkuva joukkue, jolle ei saa antaa tilaa, oli Kankkusen ohjeistus ja nyt löytää tilaa sitten Tukiainen ja ensimmäinen maalipaikka tuottaa tuloksen, tarkka sijoitus sinne taka-alakulmaan ja Jäpsin lentokeli, se näyttää jatkuvan 29. Keltaiset kortit. Järviseltä syötön katko tähän Rantasen pehmeäksi jääneeseen syöttöön. Sitten lähetetään vauhtiin laidalta Mosaveri Ahadi. Lankahes kompuroi ja näin pääsee Ahadi ilmaiseksi eteenpäin. Pelaa vielä Tukiaiselle. Pelipaikalta 3-1 nousemassa IFK:lle. Tukiainen. Pallas on mukana. Tukiainen syöttää boksiin. Tässä on Pallaksen paikka. Loistava torjunta Tjellström. Tälläkään kertaa Hellemaa pelaa maalin edustalle ja upea pusku lähtee Sakari Tukiaiselta ja 3-0 taululle. Ellemaa hakee jalkaa vapaaksi vasurille. Matala laukaus lähtee Tukiainen 1-0 Jäpsillä. Jäps on tämän otteluun tullut terävällä jalalla. Muutaman desibelin korkeammalle. Näppiä kosketusta on siellä nyt IFK-toimesta ja pallo on maalissa, mutta onko Maitsio? Ei nouse lippu, kyllä se on maali. Rakentumassa Ahola maaliedostalle menossa Sakari Tukiainen. Tukiainen pääsee karkaamaan yksin läpi, saa pienen paineen siitä selkäpuolelta, jatkopallo ja se pistetään!
Tukiainen.